Moi! Mä oon LPS Luulau tältä kanavalta ja mä oon 10-vuotias tyttö Oulusta. Mulla on jotain yli 80 petsiä. Mä tykkään piirtää askarella. Sitten mä tykkään emojeista ja glitteristä aika paljon. Ja koulussa mun lempiaine on matikka. Me asutaan omakotitalossa, mutta ennen me oltiin asuttu rivitalossa, mutta me sitten muutettiin tänne yhteen toiseen paikkaan, niin me ostettiin omakotitalo. Niin on paljon tilavempi ja kaikkea. Mulla on omakin silleen ihan oma kanava ja se on LPS Luulau. Niin. Mun lempiruoka on kalakeitto ja makkarakeitto. Mun lempivärejä on musta, pinkki, vihreä ja sininen. Ja vielä keltainen. Mut en mä enää keksi mitään muuta, niin moikka!